näin. No niin. Joo, nyt oli esiteltyä jo, että kuka täällä on, mutta täällä on muitakin. Haluatteko esitellä itseänne lyhyesti muutamalla sanalla? Elikkä täällä tänään HC Pyyntimiehissä paikalla, vasemmassa laidassa, Jutspe 2000. Oikeassa laidassa, Rotta D. Vasemmassa pokin tontissa, Punt 198. Ja oikealla puolen puolustavan tontin paikalla on Magneetti. Lindeliesa. Arvo, paitsi et älä ota kovaa naamaa. Ota mikä tahansa muu paitsi kovaa naama. Mä oon erilainen, niin mä ootin kovaa naama. Ei katsottu sitä rekordia, mikä oli ennen tätä matsia, mutta joka... 5-2-0, ihan jees. Semmosta tässä... Oikeesti täällä on peli käynnissä. Lindeli Esa jyrätti. Ja sieltä niin... Ensimmäinen! Mitä? Slait! Oi! Ensimmäisen muistaa ikuisesti. Mitä helvet? Ja Lindeli saa vaan highlight. Joo, joo. Oi. Juu, juu. Sait pisteen. Milhil. Miksi tämä heittää ulos? Mikä tossa on? Ostavuus. Ei. Miksi? Eikö sulla takuut siitä? Ei. GameStopista olis saanut 3 euroa takuut. Ite en kuitenkaan ottanut, kun ei ollut rahaa. No joo, kuuluu yksi semmonen vaan. Mikä ihme tuolta? No! Ei oo maali. Eiku on. Oho. Pitää varmaan katsoa tuo naatu, kun mä en edes nähnyt sitä. Onko se näin? Voetto kotti. Minä olin ykkös tähti. Mä nyt en taas sun moraalista oikein sanois. Puolessa peliä lähti pois, kun oli 2 maalia, eli mä olin tehnyt 2 maalia. Kuntila. Tääkin. Siis oikeesti. Tietää kuka mä oon. Kyllä mä luulen kuttia, että mä oon sillä kuuluisen. Yli 1000 ihmistä on nähnyt sun... No mulla on aika paljon faneja kuitenkin. Olipa mitään sanomaton erä. Mä oon vaan pistänyt tänne jotku ihme karikatyyrit. Vois kattoo näitten tiiin. Mitä ei maalia? Onhan se maali. Oi, joku ohjas. Jokin mikki ragee, jos siihen ei puhuta. Oi! Mitäs? 50? niin joo. Joo, ohan noita melkein. Melkein kaikki muut paitsi minähän sitä vetää. No niin. Jutspe, säästä 10 sekuntia meidän elämästä. Olo muukin loko. Pelataanko me jotain
mikä se tiimin nimi oli, mikä niillä oli niillä... Minä en pyytänyt. Mhm. Miksi jättää oikean laiturin itsen alas? Maali tykyvä. Kaikki lähti vaan karuun. Ei oo todellista. 3-0. Sukelmiksi. Kohta reippuu. Ei. Joo, reippuu. Juul Real. Oikeesti. Joo. Tää oli nyt vähän toisen joukkueen heiniä. Katon hyökkäys olevat loukkaus suhteellisen tasaan. Jahas, tähän toiseen peliin saatiin Jorma tänne paikalle. No, tässä voi valita koti- ja vieraspaidan. Otapas vieraspaidan. Miten kohta nyt? Se arpoutuu mun mielestä. Boksista. Ei oo totta! Ja mä oon täällä boksissa. Puntilla 4+0. Jaha! Se oli vasta toinen. Puntilla oli 5-2. Miksi kaikki hienot maalit tehdään, kun mä oon boksissa? Jorma tekee. Oho. Aha. No hei, mähän pääsin tekemään kokoelmiin. Katos. No niinpä näytti. Vähän K-punti. Vantaimereita. 2,5 tuntia nauhoitus. Että näin. 8-2, se on kyllä jänskä. Tää episodi oli kyllä aikalaista vuoristorataa pelien välillä. No, ei kai se meidän taso kauheasti heittele vastustajia vaan. Vai onko näin? Kehittyivätkö? Mun hienot autot jäi nyt tekemättä. No, ei se mitään. Huhhuh, olipa mulla syöpäinen raakaversio editoitavana tossa äsken. No niin, nyt tähän videon päätteeksi niin vähän selittelyä. Elikkä tää EASL-ideahan olisi ihan mahtava, jos nimenomaan ne sais täysin niin kuin legitisti kuulumaan ne muitten äänet, niin kuin ne sai PS3:lla todella helposti kuulumaan hyvin. Ja sitten toisaalta se, että nyt näköjään pitkissä nauhoituksissa, niin jotenkin toi mun ääni Elkaton kanssa nyt menee näköjään, miten sattuu. Niin mulla on nyt siis 2 ongelmaa tän EASL-sarjan suhteen siis. Ja me yritettiin, kato, sitä nyt pitää kertoa tässä, että tää PS4-systeemi, miten täältä pystyy nauhoittamaan ääniä, että mä tiedän, että se on joillekin tosi helppo homma tai näin ole, mutta silleen, että sitä pystyisi nauhoittaa niin kuin videolle, niin siihen vaatii se, että esimerkiksi tää audiolla, että tää ei toimi silleen samalla tavalla, vaikka tää ulostulolaite, blä blä blä. Jotain on täällä. Ei se toimi samalla tavalla kuin se PS3. Ja sen takia, niin kuin, jos ne haluaisi PS4-chatin äänet talteen, siis PS4-chatista, niin sehän vaatisi sen, että pitäisi ostaa joku ihan uusi mikki, jossa on semmonen mic-amp-juttu, semmonen... En mä tiedä, mikä se on, että siltä pohjalta. Mutta semmonen pitäisi siis hankkia.
että jos haluaisi PS4-chatista sitä tehdä. Mutta sitten on sitten tietysti taas se, että koitettiin tää homma tehdä Skypen kautta. Ja ei siinä muuten mitään vikaa. Mä nyt vaan kusin ja en tiennyt, en tajunnut, en muistanut, että miten tuolta sai niin kuin tasapainoisesti ne äänet kuulumaan tuolta Skypen kautta. Se on ihan helppo homma, mä en vaan tajunnut, mä en muistanut sitä, mutta siis Skypessä on se ongelma, että se kun se pyörii taustalla siellä, niin se altistaa sen Elgaton lageille ja sit sille äänen hyppimiselle ja videon menemiseksi ihan sörsselsöniksi ja näin ollen. Joten siinä on kaksi semmoista pääongelmaa näiden videojen teon suhteen. Ja siksi mä nyt näytin tämän videon. Tää on, mä tiedän, että toi video, toi raakaversio, toi 8-9 minuuttinen pätkä on kyllä aika huonoa. Se olisi ollut ihan huikee, vaikka se ääni olisi mennyt muualla, jos ne muiden äänet olisi kuulunut sieltä jotenkin hyvällä mallilla. Koska nyt käytännössä mun äänet oli täyttä korvaraiskausta ja muiden äänet ei ne kuulunut yhtään siellä. Ja se on just se olennainen osa tässä EASL-hommelissa. Eli nyt mun täytyy kertoa tästä tiimin ideasta. Eli jos siellä on nyt joitain, jotka haluaisi tähän tiimiin, niin suuremmalle osalle täytyy sanoa, että valitaan, mutta täällä on alkanut muodostua semmoinen vakio kokoonpano ja siinä kyllä pitäydytään. Että kun sen Skypen kautta on helppo hoidella niitä hommia, niin se vakio kokoonpano on aika pitävä ja vaan se, että Skypeessä kommunikoidaan paljon helpompaa. Tai sitten siellä PS4-chatissa, jos sen nauhoita niitä pelejä. Silloinhan se on sitä kautta helpompaa. Tai sitten mä ostan sen uuden mikin, missä on se mikämpi. Mutta joka tapauksessa niin, vaikka tänne seuraan pääsee käytännössä hullusti sitten tätä porukkaa nähtävästi, mutta siis, kun tätä huomataan, niin 4/6 on jo semmosia vakiokokoonpanon lukittuja paikkoja, että jos täällä on Ruttade, täällä on Puntila, täällä on Magneetti ja täällä on minä paikalla, niin silloin se on 4/6, niin ne pelaavat sitten. Muista, en sitten tiedä, että 2 semmoista joustavaa paikkaa kai on täällä. Tai sitten, että jos täältä on porukkaa pois, jos tulee nauhoitettua, niin sitten pääsee myös tietysti. Mutta, ja sitten nämä kierrokset, että miten tämä tulee tämän vuoden EASH-sarjasysteemi menemään, on se, että 2 pelin kierroksia. 2, ei enempää kuin 2 pelin kierroksia, koska mä haluan pitää sen, en välttämättä niin kuin videot lyhyinä, vaan sen raakaversion lyhyinä, ettei tulisi. Koska mitä pidempi se raakaversion nauhoite on, niin sitä vaikeampi sitä on sitten käsitellä. Ei sillä muuten. Kyllähän muuten tykkäisin tehdä pidempi videot, ei siinä. Ja sitten se kierrosjärjestelmä olisi semmoinen, että maanantai ja keskiviikko iltati. Ja näitä kierroksia siis otetaan sitten oikeastaan vaan, että vähintään on se 4 paikalla. Mutta tämä oli hyvin simppeli juttu, että ja sitten jos te mietitte näitä 2 joustavaa paikkaa, mitä nyt ei ole päätetty vakiokokoonpanon osalta toistaiseksi, niin ne paikat, niin tulkaa kyselemään. Sanotaanko näin. Mutta tässä siis se idea, ja mä olisin kyllä voinut siis sanoa sen, että jos toi olisi toi raakaversio ollut siis legit, äänet olisi kuulunut hyvin ja ei olisi lagannut toi nauhoitus, niin se olisi kyllä ollut, olisi tullut hyvä video. Mut nyt näin, ja nyt mä sain tämän infon tähän loppuun tälleen niinku, näh. Tää eka oli nyt vaan tämmönen testiosa, että toteutus oli huono, idea oli suhteellisen hyvä, ja tää oli vaan tämmöstä asetusten testailua. Ja näin oli. Mut siinä mun puhuttava, ja siitä.